Mikä on sitten Kopioston digilupa? Opetusministeriö on tämän maksanut kaikkien koulujen puolesta. Tämä ei todellakaan muuta tekijän oikeutta, eli jatkossakin on mahdollista tehdä tekijän oikeusrikkomuksia. No, mitä tällä luvalla sitten saa? Kopiosto on sitoutunut korvaamaan tekijän oikeushaltijoille perusteltuja vaatimuksia. Eli sinulla on opettajana täysi oikeus vaatia itsellesikin, jos tiedät, että tuotoksiasi käytetään. Näillä digilupatuloilla käytetään myös muualla. Esimerkiksi tuotetaan kotimaisia mediatuotantoja. Ehkä tunnetuin on Marsalkka Mannerheim-elokuva.